Eli moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan Brawl Starsia sekä annan muutaman QR-koodin Brawl Starsiin. Annan ne tässä varmaan videon lopussa tai jossain kohtaa tätä videoa, niin kannattaa katsoa tää video ihan loppuun asti, mutta eiköhän aloiteta. Mennään tekemään vaikka muutama tehtävä vaikka tosta Leonilla. No niin, mennään. No niin. Otetaan täältä toi kitti heti ekana. Varmaan ilmanen. Juu. Ilmanen killi. Napsuu. Haha. Tuolta kuoltiin aivan pottei. Mitä hittoa, miten tossa on tui? Sori kiroilu. Itsit. Uhuh. Tästä ilmanen. Tappo. Tuosta Edgarilla. Vittu saatana. Voi helvetti. Ups, sori kiroilu. No anyway. Mennään uuteen peliin vaan, niin. Päästään tekemään ne tehtävät jo. Sitten mä annan jossain kohtaa tässä videossa, tai videolla, ne QR-koodit, mitä mä oon nyt vaan löytänyt. Yhdellä sä saat 3 sellaista lahjaa, mitä ikinä onka. Ja sitten muutama oli profiilikuva ja joku gaming juttukin oli ja semmoitteita. Sellatteita. Vittu. Voi perkele. Ja käykää muuten seuraamassa tätä vittu. Käykää muuten seuraamassa. Ei vittu. Käykää seuraamassa tätä kanavaa. Mä laitan sen kohta tähän näytöllä. Käykää seuraa tätä kanavaa. Tää on mun ja mun kaverin toinen. Tai kavereiden accountti. Tai siis YouTube-kanava. No niin, hittolainen. Jep. En mä tee kyllä tästä kovin pitkää videoa, mutta kunhan vaan pelaillaan tässä ja tähän joku tehtävä jos tehdään ja sitten annan sen jutun. Tai siis ne QR-koodit, sitä mä meinaan. Tää kello on tuon verran. No niin. Haetaan tuolta noin. Mikä tää on Mandy? Juu. Mä edes meinaa erottaa näitä. Tästä helppo. Ei oo. No niin, hitto. No mä annan nyt ne QR-koodit tässä näin. Laitan tähän screenille nyt niin. Juu. Nähdään, moro.